Workpalatsissa sinulla on mahdollisuus tehdä oma CV meidän pohjalla. Näet sen valikosta kohdasta avaa kautta jaa CV. CV-tietoja voi muokata valitsemalla valikosta kohta asetukset ja sitten kohta osaaminen ja kokemus. Kohdassa osaaminen voit lisätä kielitaitosi painamalla kohdasta lisää kieli ja sen jälkeen valitsemalla listasta osaamasi kieli ja sinun pätevyytesi kielessä. Tämän jälkeen paina vielä lisää. Voit myös lisätä esimerkiksi koulutuksesi ja muita suorituksia painamalla kohdasta lisää koulutus tai sertifikaatti. Lisää kenttiin tarvittavat tiedot ja sitten paina kohdasta lisää. Lisättyäsi kaikki haluamasi tiedot, paina alaoikealla olevasta napista jatka. Kokemussivulla voit lisätä esimerkiksi työkokemuksesi tai joitakin harrastuksia painamalla kohdasta lisää kokemus. Täytä tarvittavat tiedot ja tämän jälkeen paina kohdasta lisää. Kun olet kirjannut kaikki haluamasi osaamiset ja kokemukset ylös, muista ehdottomasti tallentaa tiedot painamalla alaoikealla sijaitsevasta kohdasta tallenna. Siirry valikosta kohtaan avaa kautta jaa CV. Päivittämäsi tiedot näkyvät nyt CV:ssä. Voit myös vaihtaa CV:n väriteemaa yllä olevasta palkista, jos vaihdat väriä muista painaa kohdasta tallenna värit. Voit jakaa oman CV:n oikeassa yläkulmassa sijaitsevasta kohdasta jaa CV. CV on asetuksissa oletuksena julkinen, eli CV:n tiedot näkyy tilaajille tehtävän hakiessa, mutta CV:n voi myös piilottaa klikkaamalla valintaruudusta CV:ni on julkinen.